Suomessa huhtikuussa voimaan tulleen lain mukaan polkupyörän kuljettajan on ajon aikana käytettävä suojakypärää sekä ulko- että sisätiloissa. Suomen Turva-TV:n haastattelussa meillä tänään Jonna Naisporilta kertoo, miten kuntokeskuksissa ollaan varauduttu uuteen lainsäädäntöön. Jonna, kertoisitko meille, milloin uusi laki astuu voimaan ja mitä tämä käytännössä tarkoittaa liikuntabisneksessä? Se tarkoittaa sitä, että laki astuu voimaan 1. huhtikuuta ja sisäpyöräilijöiden ja lämmittelylaitteiden käyttäjiltä odotetaan asianmukaista suojakypärää. Millä tavoin teidän kuntokeskus on ottanut huomioon uuden lainsäädännön? Naispodilta ensi viikosta alkaen pystyy vuokraamaan vuokrakypäriä asiakashintaa ja myös jos haluaa itselleen omaksi kypärän, niin asiakkaalle edullisen myyntihintaa voi sellaisen ostaa. Ennakkovaraukset voi tehdä vastaanottoon. Koetko itse suojakypärän käytön lisäävän turvallisuutta treenin aikana? Itse pitkään ohjanneena ja työmatkapyöräilijänä niin voin sanoa, että ehdottomasti kannattaa käyttää kypärää. Siinä tarkoituksena on ennaltaehkäistä tapaturmia ja esim. Välttää lisävauriot sairauskohtauksen sattuessa. Hienoa, kiitoksia haastattelusta ja oikein mukavaa kevättä ja turvallisia pyöräilyhetkiä Naispodille. Kiitos.